tuolla 1800-luvun... Onkohan sekin muuten sitä vaalikampanjaa, kun maailmalla kiertää lehtikuva tästä isoäidistä, joka on todella siis miten se nyt kaunisti sanoisi, siis se on ruma. Se on, siis, sen ei ole ihan totta. Siis, niin, no niin, no kaikki se on ruma. Ovat, siis, kaikki ihmiset ovat joo, kyllä mä hyvin ymmärrän sen, että isoäidissä on vielä niin kuin jäljellä ne tyypilliset negroiset piirteet. Eikä siinä mitään, mutta että se on niin kuin vaatetus ja kampaus ja hampaat on ja nenä on niin kuin just näillä gorilloilla on. Keniassa. Semmoiset kasvonpiirteet, no ei, mitä sitä sitä peittelette? Hampaita ei hoideta siellä. Niin, joo. Siellä on tekemistä munkin hoidon kanssa. Eihän varmaan itse sitä voi levittää niin mä en oikein löydä sitä oikeaa sanaa, mutta se ei ainakaan ole myyvä kuva. Mut millainen tuli?